Mä oon mukana LC:ssä sen takia, että tykkään tutustua uusiin ihmisiin ja mä ehkä toivoin, että mä löydän myös uusia kontakteja ja myös tämän hauskanpidon takia. Se on mun mielestä tärkeä osa. Harvoin sitä on yksin esimerkiksi omien ongelmien tai minkä tahansa asioiden kanssa, että sitten aina löytyy tukea. Parasta on siskot ja siskojen kanssa verkostoituminen ja sitten lisäksi olen saanut tosi hyviä ystäviä, jotka on sitten ollut elämän varrella tukena niin hyvinä kuin huonoina hetkinä. Mulle LC merkitsee ystävyyttä, siskoutta, tukea ilman, että tarvii edes pyytää. Kun mä muutin Saarijärvelle, niin mä en hirveästi tuntenut oikeastaan ketään, mutta LC:n kautta on tutustunut tosi moniin ihmisiin ja saanut sitten myös tosi läheisiä ystäviä kaikista. Parhaat LC-muistot tulee ehdottomasti näistä meidän klubikokouksista. Jaetaan ehkä sellaista arkea ja tehdään yhdessä asioita. Musta tuntuu, että joka ikinen kerta, kun ollaan vaikka oman klubin kesken oltu, niin mun mielestä sieltä aina tulee jotain hauskaa, joka jää vähän elämään. Että aina on kivaa. Kyllä ehdottomasti kannattaa tulla mukaan. En ole itse ainakaan katunut hetkiäkään.